siirretään vielä vähän tuolia, niin nähdään kaikille vielä kertaalleen lämpimästi tervetuloa koko kolmikolle ja lähdetään suoraan liikenteeseen. Eli erilaisilla kiinteistöjen rahoitus- ja hankintamalleilla on mahdollista saada lisää joustavuutta sinne palveluverkkoon ja samalla pystytään varautumaan alueen erilaisiin tulevaisuusskenaarioihin, esimerkiksi siihen väestön ikääntymiseen, tuetun asumisen palveluratkaisuihin. Mikko Hannola, voisitko kertoa, miten Pirhassa on varauduttu ja varaudutaan palvelutarpeiden muutoksiin talouden ja rahoituksen keinoin? Joo, kiitoksia ja tervehdys kaikille kuuntelijoillekin samalla. Mä ehkä lähtisin liikkeelle tuossa siitä palvelutarpeesta ensin ja se on ehkä semmoinen asia, mitä meillä totta kai koko ajan jatkuvasti simuloidaan ja suunnitellaan ja paljon puhutaan meidän hyvinvointialueiden investointisuunnitelmista, että kun ne pitää tehdä etupainotteisesti 4 vuotta eteenpäin, vaikka viime vuoden loppuun pitänyt jo 27-30 investoinnit tehdä, niin tässä asiassa se ei kuitenkaan riitä oikein mihinkään, koska investoinnit on niin pitkäkestoisia, että kyllä vaikka noita erityisryhmien asumista, niin meillä suunnitellaan sinne vuoteen 35 tai 40 saakka, ja ne tarpeet vaihtuu alueittain, jollain alueella jotkut ikäryhmät kasvaa enemmän kuin toiset, ja se on lyhytaikaisempaa se käyttö, ja jossain taas pidempiaikaista se käyttö, ja varmaan vaikuttaa muutkin hyvinvointialueen periaatteet, vaikka kuinka paljon halutaan tehdä itse tai kuinka paljon halutaan ostaa sitten markkinoilta. Sitten kun meillä on tämmöinen palvelutarpeesta se kokonaiskuva ehkä olemassa, niin sitten päästään siihen talouteen, joka niin kuin kaikki tietää, niin hyvinvointialueella on ollut tässä aika niukkaa. Ja nytkin, itse asiassa nyt kun on tässä käyty viime vuoden tilinpäätöksiä, niin oli kerrankin kyllä mukava talousjohdosta esitellä, että tehtiin plusmerkkinen tulos. Mutta kyllähän se tarkoittaa kuitenkin sitä, että meilläkin on Pirkanmaalla tosi paljon niin kuin investointeja menossa. Meillä on 900 miljoonaa euron sairaalarakennus kesken ja sitten meillä on vaikka näitä erityisryhmien asumisia, niin sinne 35 meillä on semmoinen 5-60 yksikköä, tarvittaisiin varmaan 2000 paikkaa ehkä lisää. Niin sitten se johtaa siihen, että vaikka meidän talous onkin vähän lähempänä tasapainoa, niin se investointimäärä on niin suuri, että me joudutaan sitten lähteä pohtimaan skenaarioita, että voidaanko kaikkia toteuttaa vai täytyykö lähteä priorisoimaan tätä investointitarvetta. Ja jos täytyy lähteä, niin mitkä tehdään ensin, kuinka tehdäänkö, sitoudutaanko 40 vuodeksi tähän vai onko tämä vain 10 vuoden tarve. Ja niin kuin tämän tyyppistä ratkaisua lähdetään taustalla miettimään. Varmaan se lopullinen rahoitusratkaisu on tässä sitten ehkä se pienempikin murhe, että mihin siinä sitten päädytään. Tämä on hyvä huomio, jonka nostit. Eli sen horisontin pitää olla, tai perspektiivin riittävän kaukana, kun katsotaan tämän tyyppisiä kysymyksiä. Entä sitten Kuntaliiton näkökulmasta, miltä tämä kuulostaa? Toinen Mikko. Ja moi kaikille, kiitos kun sain tulla tänne. Kuulostaa valitettavan tutulta. Toki kunnat 308 kappaletta, niin se on kertaluokkaa pienempi, mitä sitä mietitään, mutta täysin samojen asioiden kanssa painitaan. Ja jos hyvinvointialueella on hieman talous heikolla tavalla, niin ei se kunnissakaan nyt mitään hipi-huutoja herätä. Eli täysin sama analogia löytyy kertaluokkaa pienempänä ja kyllä me tässä samassa veneessä ollaan, vaikka ehkä niitä hankaamia vielä airoissa on. Niin nyt jos jatketaan keskustelua, niin Jaakko, on puhuttu palveluverkkojen, tai on syytä puhua palveluverkkojen joustavuudesta tässä koko ajan muuttuvassa, hyvinkin haastavassa tilanteessa, niin avaa vähän omaa katsontakantaansa. Miten me voidaan tätä ongelmaa lähteä ratkaisemaan? Kiitoksia ja hyvää päivää myös mun puolesta kaikille. Haastehan on valtava, niin kuin me kaikki tiedetään nyt vaikka sote-kiinteistöjen osalta, niin kunnat ja kaupungit tämän muutoksen jälkeen on vaikeassa paikassa tietyiltä osin, kun aikanaan on ollut se palveluiden järjestämisvastuu, nyt sitä ei ole. Ja hyvinvointialueet totta kai miettii sitä isompaa kokonaisuutta, niin se ei ole helppo homma. Tällä hetkellä kiinteistö- ja rakennusalalla tehdään tosi paljon hyviä asioita, joilla sitä joustavuutta koitetaan rakentaa. Siellä rakennustavasta liippumatta otetaan huomioon se muuntojoustavuus ja kuinka tiloja elinkaaren aikana saadaan muokattua käyttötarkoituksesta toiseen, kun me kaikki tiedetään, että ne tarpeet ajassa muuttuu. Ehkä sitten vielä, jos mietin sitä, että mikä on se kaikista tehokkain tapa tähän vastata, niin kyllä mä näen, että se on se dynaaminen rakentaminen. Ja se, että niitä rakennuksia hyödynnetään myös sitä vuokravaihtoehtoa niissä paikoissa, missä se on tarpeellista.
missä me ei nähdä, että se palvelutarve jatkuu seuraavat 50-100 vuotta, niin kuin vaikka Tayssin alueella. Se on hyvä esimerkki, tämmöinen 900 miljoonan sairaalahanke siitä, että se tulee sillä paikalla varmasti palvelemaan ja sitä tarvetta on. Mutta sitten kun ollaan siellä syrjäseuduilla, reuna-alueilla, missä nähdään, että se väestörakenteen muutos, joka on niin kuin aika väistämätön, se tulee johtamaan siihen, että se tilojen tarve ja ainakaan se siinä käyttötarkoituksessa tilojen tarve ei ole näin pitkä, niin silloin on hyvä, että on olemassa myös tämmöinen dynaamisen rakentamisen, modulaarisen rakentamisen vaihtoehto, jossa voidaan tilojen määrää säätää ihan fyysisesti, käyttötarkoitusta muuttaa ja niissä ihan niin kuin extreme-tapauksissa niistä tiloista jopa luopua ja päästä siitä kustannuksesta sitten eroon. Ole hyvä. Saanko tuohon yhden kommentin lausua? Tuli nimenomaan tuosta tarpeen vaihtumisesta mieleen ja aamulla kun Santeri sanoi, että 10 000 neliöitä vähennetty tässä tiukassa talouspuristuksessa, niin meillä valmistui kanssa tilapuolelta väliraportti tuossa, niin meillä taitaa olla tällä hetkellä verrattuna siis siihen 23, kun hyvinvointialueet aloitti ja nyt tähän 25 loppuun, niin noin 100 000 neliöä vähemmän tiloja käytössä ja noin 10% vähentynyt siitä alkutilasta. Ja sitten samaan aikaan kumminkin on kova tarve lisätä myös tiloja joihinkin toisiin tarkoituksiin. Että tämä menee niin kuin yhtä aikaa vähän molempiin suuntiin. Että ne asiat, mitkä voidaan tehdä keskitetysti, niin niitä varmaan vähän keskitetty. Mutta sitten osa asioista on sellaisia, jotka on mielekkäämpiä olla lähellä sitten asiakkaita. Toinen Mikko jatkaa vielä. Joo, välikommenttina myös tuohon, tämä on täyttä totta, että myös meillä on alueita ja kuntia, jossa vuonna 2040 väestöennusteiden mukaan se ei ole lapsia lainkaan. Niin mitä niillä päiväkodeilla ja kouluilla tekee, jos ei ole käyttäjiä. Niin sama voisin kuvitella, että hyvinvointialueella tietyt ikäryhmät kasvavat ja palvelut muuttuvat. Nyt tässä arvuttelen, kun en ole niin asiantuntija. Voisin kuvitella, että jos joku on vakio, niin se, että palvelutarve tulee muuttumaan nyt ja jatkossa. Jatkakaa vielä, Mikot, sen verran, että kun Jaakko nosti tämän dynaamisen rakentamisen tässä esiin, niin onko se ylipäätään sellainen, että se on siellä pöydällä keskustelun aiheessa mukana, että tämä osataan huomioida elementtinä, vaihtoehtona, kun katsotaan tulevaisuuden infratarpeita ja toimitilaratkaisuja? Onko se siellä jo läsnä vai pitääkö siinä edelleen herätellä ajattelua tähän suuntaan? No mä ehkä yleisesti voisin ajatella näin, että ainakin tämä ymmärrys on läsnä, että ymmärretään ikään kuin tämä mekaniikka ja tämä tarve, että on eri mittaisia tarpeita ja joustavuutta tarvitaan, mutta sitten en ehkä itse ole paras asiantuntija tässä sitten näiden vaihtoehtojen käytännön valinnassa tällä hetkellä. Ja meillä on osin samat valtuutetut poliittiset päättäjät, niin olen huomannut sen, että suurin taklattava asia on päästä eroon näistä modulaaristen tilojen stigmasta. Eli tilataan siinä vaiheessa, kun on sisäilmaongelma. Aivan. Eli voimme keskustella näistä tiloista yhtenä vaihtoehtona, realistisena vaihtoehtona hyvässä, terveellistä, turvallista tiloista. Ja sitä keskustelua saa käydä vielä jonkun aikaa, että Parmako pääsee kyllä kouluttamaan asiakkaitaan vielä tässä seuraavat vuodet tästä asiasta. Jaakko, tunnistatko tämän? Tunnistan oikein hyvin, että jos mietitään sitä, mitä mekin ollaan tehty historiassa ennen hyvinvointialueiden perustamista ja sitä ennen, niin se on ollut niitä kouluja, päiväkoteja, toimistoja sinne kaupunkeihin, kuntiin. Ja tämä sote-rakentaminen dynaamisesti, se on huomattavasti uudempi asia. Ja ilman muuta tarvitaan niitä hyviä esimerkkejä ja sitä kouluttamista, että löydetään ne mahdollisuudet myös sieltä sote-rakentamisen kentästä. No otetaan seuraavaksi se, että tällä hetkellä monet hyvinvointialueet, Pirhan mukaan lukien, hyödyntää paljon ulkoistuksia niin palveluntuotannon kuin tilojen suhteen. Tulevaisuudessa tavoitteena on kuitenkin siirtyä laajamittaisesta ulkoistuksesta tuottamaan sote-palveluja enemmän itse sekä rakentaa myös sote-kiinteistöjä omistukseen tai vuokralle. Mitkä on tärkeimmät syyt tämän tavoitteen taustalla, Mikko, kun puhutaan siis ennen kaikkea kiinteistöistä? Joo, kyllä se varmaan lähtee nimenomaan tuosta, mihin äsken viitattiin jo, että tunnistetaan erimittaisia esimerkiksi tarpeita niiden palveluiden käytölle. Tai sitten toinen voi olla ihan niin kuin yleisempääkin strategista ajattelua. Meillä vaikka äsken viittasin jo siihen, että me ollaan niin kuin monituottajastrategiasta, eli me ostetaan palveluita ulkoa, sitten me tuotetaan jonkin verran itse, mutta sitten meillä on tietysti joku strateginen tavoite, että kuinka paljon me halutaan tuottaa palveluita itse. Et meillä pitää olla niinku riittävä oma palvelutuotanto jo lankin mukaan ja sitten varmaan ihan niinku markkinoiden dynamiikankin mukaan, että meillä on myös mahdollisuus tehdä se itse, niin sitten ne toimii paremmin, että me voidaan myös ostaa niitä ulkoa.
Ja se vaihtelee palveluittain, mihin me tavoitellaan varmaan meilläkin niin kuin asumisryhmistä riippuen 10% 40, että on se meidän oma ja sitten ehkä loppu asetaan ulkoa. No sitten sitä omaa me voidaan tuottaa joko niin, että se on meidän omaan taseeseen tehty tila ja sitten itse pyöritetään sitä. Tai sitten me voidaan hankkia se tila ulkopuolelta, mutta pyörittää sitä oman henkilöstön voimia. Et siinä on niin kuin montaa erilaista ratkaisuja. Ja sitten noissa ratkaisuissa, tehdäänkö omaan taseeseen vai sitten onko vaikka joku kumppani, joka sitten investoi, jolta me vuokrataan sitä tilaa. Siinä tulee tämä kuntayhteistyö ja tulee muut yleishyödylliset yhdistykset aika paljon, jotka saa vaikka varkerahoitusta, niin saattaa olla rakentamassa ja me sitten vuokrataan tiloja heiltä. Mutta mun mielestä oleellista on just, että kuinka pitkä sitoumus me tehdään. Ja varmaan lähtökohtaisesti, jos me tiedetään, että on hyvin pitkä sitoumus, niin omaan taseeseen rakentaminen voi olla edullisempaa, mutta sitten me todennäköisesti kannetaan itse se riski siitä jatkokäytöstä ja rahoituksesta ja muista. Ja sitten jos se on lyhyempi tarve, niin sitten me mielellään ehkä käytettäisiin kumppaneita, mutta tietysti tässä on se, että hekin tunnistaa, että jos on lyhyempi tarve, niin siinä on jatkokäytön riski paljon isompi, että tämähän se on molemmin puolin. Et sen takia varmaan tästä on hyvä olisi löytää tämmöisiä niin kuin joustavia ratkaisuja ja varmistaa se jatkokäyttökin, kun me tunnistetaan kumminkin, että on semmoisia alueita, joista me tiedetään, että nyt siellä tarvitaan 10 vuotta palvelua, mutta ei siellä ehkä 20 vuoden päästä tarvita. Niin se oli aika hyvä se aamunen liikkuva sairaalalaiva, että jos saisi niinku pyörillä liikkuvia Pari semmoista. kanssa. Jatka vielä sen verran, että kun te näitä erilaisia laskelmia teette, niin kuinka helppoa matematiikkaa se on ymmärtää, että minkälaisia on ne sitoumukset, minkälaisia on ne riskit ja muuta, että minkälaista se on löytää vastaus, johon tarttua? Joo, oikein hyvä kysymys, kun varmaan niin kuin ideaalisesti se matematiikka ei edes ole kauhean vaikeaa, jos ajatellaan, niin kuin, että katsotaan jollain riittävän pitkällä horisontilla ja tehdään vertailevat laskennat, mutta sitten me tullaan tähän aika tiukkaan valtionohjaukseen näissä investoinneissa ja lainanottovaltuuteen ja kuinka paljon me voidaan sitä investointia tehdä, joka meidän pitää ottaa huomioon. Se, että tehdäänkö me vuokravaikutteisesti vai omaan taseeseen, niin molemmat vaatii meiltä lainanottovaltuutta ja hyväksyntää ministeriössä. Mutta on niillä sitten ero, että omaan taseeseen me otetaan uutta lainaa ja sitten siinä, kun me tehdään sopimuksien tai vuokravaikutteisesti, niin me ei lainaa tarvita. Että sitten se tavallaan se investointi valtuus niin vapautuu sieltä sitten myöhemmin taas uudestaan käytettäväksi. Mikko. Kyllä, erittäin hyvä puheenvuoro ja lisäisin vielä tuohon, että loppupeleissä kaikki Excelit ja meidän talous- ja insinööriajattelu, että mikä olisi kaikista fiksuinta, on altis. Kuitenkin loppupeleissä se on poliittinen ohjaus ja valtuusto, joka päättää. Ja meillähän on esimerkkejä sekä kunta- että hyvinvointialueilla, missä ne päätökset saattavat muuttua siinä matkan varrella. Ei niinkään se, mitä me ehkä olemme ajatelleet, vaan että mitä sitten meidän valtuutetut ovat ajatelleet. Ja sen kanssa totta kai sitten eletään ja näin pitääkin olla. Pystyt vielä, Mikko, jatkaa sen verran, että jos sä voisit jakaa meidän kanssa jotain ihan konkreettisia esimerkkejä tilanteesta, mihin tässä on jo aiemmin viitattu, eli kunnissa, kaupungeissa meillä on kiinteistöjä, toimitiloja, paikoissa, mitkä me nyt tulkitaan, että ne on joko nyt tai lähitulevaisuudessa väärässä paikassa. Miten näitä tilanteita on lähdetty ratkomaan? Virkahenkilöt tekevät virkavastuulla, niin kuin hyvinvointialueellakin tekevät esitykset, näin olisi parasta tehdä, mutta ylipäänsä sitten valtuutetulle, kun esittelijänä kerrotaan, että näin olisi hyvä tehdä, niin sieltä tulee sitten, jos me kuitenkin tehtäisiin tonne tai painopiste tonne tai mietitään asioita eri tavoin. Ja miten niitä taklata, ei niitä taklata sitten. Se loppupeleissä päätös, mikä tulee, niin sen kanssa eletään. Sen kanssa mennään. Joo. No hei, sitten jatketaan. Parmako on tietysti kokenut pitkän linjan julkisen rakentamisen toimija, niin onko sieltä puolelta esimerkkejä jakaa uudenlaisesta rakentamisesta sote-sektorin maailmassa? On ehdottomasti ja ehkä vielä juuri viitaten tähän, mitä molemmat Mikot äsken puhuivat siitä, että se päätöksenteko ei ole aina helppoa ja niiden päätösten tulosten, aikaansaannosten kanssa sitten eletään, vaikka ne ei aina olisi niin suotuisiakaan. Niin ehkä just tuohon liittyen semmoinen esimerkki siitä maailmasta, missä me eletään ja miten me koetetaan julkista sektoria tämän ongelman kanssa auttamaan, löytyy vaikka tuosta ihan tuore Haapajärveltä. Eli meillä oli Haapajärvellä vuokrattuna sinne kyseiselle asiakkaalle koulurakennus. Ei ollut iso, 600 neliötä, mutta siellä niin kuin oli nyt tilanne sitten se, että tätä koulurakennusta ei enää tarvita. Että oppilasmäärät on tippunut niin voimakkaasti, että nyt tiloista
pitäisi päästä eroon. Ja hyvä, että siellä oli sitten asiakkaalla se optio, että ne ei ollut siinä omassa taseessa. No, siinä vaiheessa sitten osattiin yhdistää myös se asia, että hyvinvointialueella oli tarvetta tämmöiselle vammaispalvelun päivätoimintakeskukselle kyseisellä alueella, mutta ei ollut tiloja. Se nykyinen sijainti ei ollut se ihan optimaalinen sille toiminnalle, mutta päätettiin sitten hyvinvointialueen kanssa, että ei mitään, siirretään niitä tiloja siellä kunnan rajojen sisäpuolella optimaaliseen sijaintiin, tehdään niihin semmoiset muokkaukset, että se entinen koulu toimii vammaispalvelukeskuksena sitten jatkossa. Ja se taas vuokrattiin sitten tietyn mittaisella vuokrasopimuksella, joka kuvastaa sitä tarvetta, mitä tällä hetkellä nähdään, että sille palvelulle kyseisellä alueella on. Niin tätä on se käytännön elämä ja se on ihan sitä tätä päivää. Voidaanko pureutua tähän mainitsemaan syvään esimerkkiin vielä vähän tarkemmin? Eli kun tämmöinen päätös tehdään ja nähdään se uudenlainen tarve ja teillä on tarjota ratkaisu siihen, niin minkälainen työ se on, kun muutetaan se kiinteistö oikealle sijainnille vastaamaan sitä uutta tarvetta? Se riippuu siitä, että minkä laajuisista mahdollisista muutostöistä esim. Puhutaan. Että jos puhutaan nimenomaan tämmöisestä kohteesta, mitä lähdetään siirtämään paikasta toiseen, niin tämmöisessä tapauksessa, missä ne muutostyöt on rajallisesti, niin se koko hanke vietiin läpi siitä, kun keskustelut aloitettiin ja kun tilat toimitettiin, niin noin 6 kuukaudessa. Mutta sitten hyvä esimerkki löytyy muun muassa täältä lähistöltä Helsingistä, jossa me Pohjois-Pasilan päiväkoti siirrettiin noin 200 metriä paikasta A paikkaan B, ja se siirto kesti 6 viikkoa siitä, kun työt aloitettiin ja kun päiväkoti oli taas uudessa paikassa käyttövalmiin. Tämä kuulostaa kyllä aika ilmiömäiseltä. Mikko, mitä sä sanot? Joo, kuulosti niin ilmiömäiseltä, että ajattelin sanoa, että kyllä tämä pitää paikkansa. Vahvista tarinan. Joo, vahvistan tarinan. Itse olen ollut julkisella sektorilla myös sitten virkavastuussa vetämässä tilapalveluita ja meillä oli Parmakolta tilat ja ne siirrettiin ja aikatauluraami oli juurikin tämä, että hyvää palvelua saimme ja lapset saivat hyvät tilat sitten hieman eri lokaatiossa. Piti siirtää siis työmaantieltä pois, että se ei ollut kovinkaan fiksua pitää päiväkotia työmaalla. Mutta silloin kun me puhutaan näin nopeasta infran siirtämisestä ja ikään kuin muutostyöstä, niin avatkaa vielä, moni tuntee, mutta ei kaikki tunne siitä, että minkä tyyppisestä infrasta me silloin puhutaan, että onko meillä silloin tunne siitä, että tämä on tällainen sisäilmaongelmiin vastaava tilapäisrakennus, vai mikä se on sitten se käyttäjäkokemus näissä tiloissa? Haluatko Mikko aloittaa? Oma kokemus Parmakon tiloista tai ylipäänsä modulaarista rakentamista tiloista on se, että ne ovat terveellisiä, ne on turvallisia. Meillä oli jopa erityisaltisteisia lapsia, tilat oli räätälöity heille ja he voivat siellä hyvin. Mutta niin kuin sanottu, niin se stigma, se leima, mikä näissä tiloissa oli, niin mulla meni kyllä todella paljon työaikaa vakuuttaakseni ihmiset. Joo, nämä on ihan, kyllä se pysyy se vedet ulkona ja lämpö sisällä ja ihmisillä on hyvä olla siellä. Ja. Mutta se lähtee siitä, kun sitten kutsuu, että tulkaa katsomaan ja käymään. Just näin. Kokemuksen kautta. Aivan. Joo, ja sanotaanko näin, että niitä niin kuin tuotevalikoima on laaja ja meitä markkinatoimijoita on tällä sektorilla paljon, että löytyy lyhyempään tarpeeseen äärimmäisen kustannustehokasta, pitkälle standardoitua ratkaisua ja sitten pysyvään tarpeeseen äärimmäisen laadukkaita, räätälöitävissä olevia kohteita, että näistäkin paljon esimerkkejä erilaisista kohteista, mitä on toteutettu. Entä sitten Mikko keskellä, minkälainen on se sun kristallipallo, minkälainen tulevaisuuskuva sinne piirtyy? Et meillä on varmaan hyvinkin sitä perinteistä infraa ja sitten on näitä modulaarisia rakentamisia. Missä määrin ne kulkee sitten rintarinnan? Juuri varmaankin riippuu siitä ikään kuin palvelun sisällöstä, että varmaan niin kuin juuri tämmöisiä muuntojoustavia tarvitaan niissä vähän lyhytaikaisemmissa, joissa muuttuu. Ja jos mä nyt ymmärrän tätä oikein, niin tavallaan se voi muuttua se käyttötarkoitus niin, että se rakennus on paikallaan tai sitten se rakennus voidaan siirtää paikasta toiseen. Että siinä on varmaan niin kuin kahdenlaista tarvetta. Ja kyllä varmasti se joustavuus on kuitenkin semmoinen asia tässä muuttuvassa maailmassa, joka on aina niin kuin lisäarvo. Aivan. Jos joku on varmaa, niin se on, kuulkaa herrat, muutos. Lämmin kiitos tästä keskustelusta teille. Ja ei kuulkaa muuta kuin me lähdetään yhtä jalkaa lounastaukoa kohti. Otetaan herroille aplodit. Kiitokset.